paikasta. Täällä ollaan kalastamassa. Nyt ei oo kolmijalkaa. Kun mä en kuvaa nyt paljon. Tai no, kun mä kuvaan sen, mutta en varmaan tunnin jakson nyt. Ja kaikki. Kertokaa tuolla noin, että tuunko mä Herventankalaan, Pyhäjärvelle, Näsijärvelle. Helvetisti kaloja. Tossa hyppii aivan sikana kaloja tossa noin. Tuolla on mun puolella jossain. Kertokaa, onko parempi laatuinen kuva, kun mä hommaan joskus kameran ja olan kuvan sillä. Sitten kun on 100 tilaajaa, ostan kameran ja olan sillä kuvaa. Kattokaa. En tiedä, että pitäisikö mun oikeesti tehdä tästä oikein kalastusveneen. Tästä kun jonnekin tonne kalastustarvikkeet tonne. Penkin alla on tommonen tila. Se tulee täältä läpi. Ja toi pitää sitä jotenkin tehdä. Se on nyt tolle hetkellisesti. Mutta mä just aloitin kalastuksen. Toi on kyllä hieno. Voisin pistää Instaan jotain. Ja tämmöttee tuon tämmötteetkin ostin noin. Köyttä on. Pisit ahvenelle. Vaaka. Kuvia. Jikejä. Haavi. Jikejä. Ja koukkuja. Ja lisää jikejä. Tuolla. Ja tuolla. Jos haluatte muuten kalastusvermeen esittelyvideon, niin teen mielellään. Kommentoikaa alas. Haluatteko? Tää pitäis oikeesti vittu pestä, kun tuolla on likaa. Toi mä sain tuon puhtaaksi tän puolen, mutta tätä puolta mä en oo saanut. Tuolla on se joku linna, mutta en mä tiedä. Oikeesti. Että tommonen lensä. Täällä niitä on aika hulluna. Mut
Kattokaa tonne. Siellä on vittu sorsia. Tuolla on sorsia. En mä uskalla mennä, mutta on aivan helvetin tyynä. Kattokaa nyt. Aivan tyyntä. Ja toi taivas. Aivan tyyntä. Oot. Katsotaan. Tulee mulla akkua, et pystynkö mä kuvaa. Pystyn mä kuvaa ja huomenna tulee jatkoa kuvaaminen. No ei tuota varmaan tuu mitään. Nytte. Ei sitä voi tietää ikinä. Kortin asia on siinä vaiheessa, että mulla on ES-kurssi enää käymättä. Sitten päälle. Huikka. Sitten pääsen teoriakäyteen tai tunnille. Kertokaa oikein kommentissa, mihin mun pitäisi mennä tulla kalaan. Tai mennä. Kun tämmöten saatanan pienessä. Saatanan pienessä tämmötteessä. Toi taivas. Ei näy enää. Toi taivas. On oikeesti hyvä näköinen. Katsokaa tätä. Mulla kävi kala siellä. Mä tuun kohta takas. Joo, mulla kävi tuo joku kala, mutta ei jäänytkin. Toi pyysi mua eilen. Ja mä mennyt niillä. Mut mä teen jotain kuvaa videoa sitten. Alan kuvaa ja sitten tapahtuu jotain. Nähdään sitten sen jälkeen. Se olisi moi moi. Mä sain mopon takas nyt vihdoin. Siinä on pieni ongelma. Ei siinä ole ongelma, siinä ei ole ongelmaa, mutta vittu täällä on kuuma. Mutta kertokaa kommenteissa,
että pois. Tuolta jarruista vinkuu. Tuolta noin vinkuu jarru. Kun mä painan takajarrua. Että niin. Juu. Ja, mutta mä pistän tonne jotain ja maalaan tän varmaan mustaks. Lämpömaalilla. Ei tää oo kyllä hyvän näköinen tälleen. Ei toi oo hyvän näköinen. Haiekka. Mutta niin toi. Pitäis saada jotenkin pois toi. Ukkonen ryyrisi. Mutta kuunnelkaapa tätä ääntä. Tässä on hyvät äänet. Pitää kattoo kesätöistä mä saan. Mä menen huomenna kesätöihin. En tiedä kuvaanko mä sieltä mitään videoa. Ehkä kuvaan. Tää kysy niiltä siitä luvan saanko mä kuvata YouTubeen video. Mut jos saan, niin sieltä tulee video. Että kertokaa. Mutta noin. Mä en tiedä, että miten mä teen ton yhden jutun. Kun enkäs ei oo enää bensaa. Silloin voisin keulia. Ja tossa mikähän toi on? Skootteri. Missä on bensaa. Ja niin. Siellä se on toi skootteri. Tossa on tommonen reikä, mut se on pistetty, mä pistin sen tommotteella kiinni. Ja tää on toiminnassa. Uusi takaiskari. Uusi takavaihtaja. Sitten mä sain tämän mopon tässä.
Nopeusmittari on rikki. Tuolla on ajettu sitä ennen ton verran. Että. Niin. Mut en tiedä. En tiedä mitä tekee. On nyt siinä. Se on nyt tossa ja mä teen jotenkin jonkun pitkän videon ja TikTokiin tarvis 1000 seuraajaa, niin pääsis tekemään live. Siis tulee live aika hulluna. Tulen kuuma tuolla ulkona. Kysyäänpäs viileitä tänne. Tää on kämppää. Joo. Mulla on muuten tällainenkin. Tällainen. Tällä mä en tee nyt mitään. Sillä en tee nyt yhtään mitään. Ruoka pois tästä pöydältä. Iski saa syödä noille lehdot. Mä en syö lettuja nyt. En mä jaksa. En jaksa syödä mitään lettuja. Jossain kohti tulee mopon korjausvideo. Sitten kun on aikaa ja talvella varmaan mä teen se. Itse menee talvisäilöön. Ei kun ei meekään, mä oon sillä jäällä. Ojelin sillä jäälläni. Aina sillä jäälläni. Oli kyllä hauskaa ajella. Ajelin viime vuonna aika vähissä lumessa. Nyt tulee vähän enemmän. Toivonkin, että tulee vähän enemmän. Pääsee kunnolla kelkkailemaan jo. Pääsis mettään. Tuliko vanhemmat? Ja juu. Kaikkea pitäisi tehdä.
Ja en mä tiedä. Mä lähden ajelemaan mopolla, niin nähdään sitten jossain kohtaa. Se olisi moro!